toki sit on omia, ei tarvitse erikseen sanoa, että mitä, kuka on tehnyt ja koska. Minä on tehnyt ja joskus. Mut seuraavaksi pieni tauko. Pitää vaihtaa kieli. Nimittäin laulukieli suomeksi. Onko se vähän niin kuin Emeli vai? Mahtava puhujalla. Kaikki repesi. Haluin katsoa. Edes kattonut mikä veski se oli? Se oli toi sama. Oliko se lappalaiselle kuskille vielä? Tossa jäi yksi mies junan alle tossa noin. Kyllä siinä aina välillä jää, mutta siinä oli vaan semmonen, että se oli jäänyt eläkkeelle edellisenä päivänä. Se alkoi vähän epäilyttää. Olikohan vahinko?